Tervetuloa taas tänne Leffahuilu-podcastin pariin. Nyt arvostelussa on Darren Aronofskin uusin elokuva Caught Stealing. Mä pidän todella paljon Aronofskin leffoista ja tämäkin piti mennä alun perin heti teatteriin katsomaan, mutta toisin kävi. Mutta onneksi SF Studiolta tuli arvostelukappale, niin pääsin tämänkin nyt näkemään. Ja koska mä sain ihan fyysisen julkaisun, niin puhutaan tuttuun tyyliin vähän julkaisun kuvalaadusta, äänenlaadusta, ekstroista, jos sellaisia löytyy. Toki kyseessä on Blu-ray eikä 4K, joten tietenkin 4K:llehan tämä ei kuvalaadullisesti mitenkään pärjäisi, mutta tarviiko tällainen leffa välttämättä sitä 4K-julkaisua? Puhutaan hetken kuluttua tästä leffasta, mutta totta kai mainitaan, että jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos tykkäät tästä. Pistä kanavatilaukseen, muistaakseni kellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Sitten myös auttaa tietenkin kanavaa. Ja jos haluatte lisää tukea kanavaa, niin Leffahuilu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Sillä tavalla näet videoita ennakkoon, saat nimesi näkyville johonkin videoon ja se tietenkin myös auttaa kanavaa. Ja jos haluat ostaa fyysisiä leffoja, vaikka kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta voi käydä ostamassa itselleen elokuvia. Sieltä löytyy kaikenlaista kulttikamaa, ja kun käytät siellä koodia Leffahullu, niin saat 10% alennuksen ostoksista, joten kannattaa käydä vilkuilemassa, mitä sieltä löytyy. Nyt kuitenkin Aronofskin uusin, eli Caught Stealing, tosi hyvää lausumista. Tämä leffa muistuttaa mua tosi paljon Trainspotting-leffaa tai Guy Ritchien varhaista tuotantoa, Snatch tai Puuta, heinä ja muutama vesiperä esimerkiksi. Tässä on paljon sellaista brittikangsteri, jengi, huumeleffa fiilistä, mutta amerikkalaisittain. Leffa muistuttaa myös tosi paljon Aronofskin alkupään leffoja, kuten Pi tai Unelmien sielun messu. Tämä elokuva on yhdistelmä rikostrilleriä, komediaa, draamaa, on gangsterileffojen tuntua. Siinä on yllättäviä juonenkäänteitä ja mä en itse tiennyt tästä elokuvasta mitään aiemmin. Mä en ole nähnyt edes traileria, niin mä yllätyin aika paljon millainen leffa tää lopulta olikaan. Tässä on myös todella hyvä cast, joihin kuuluu muun muassa Austin Butleria, Zoe Kravitzia, Regina Kingia, Matt Smithia, Griffin Dunne, Liv Schreiber, Vincent D'Onofrio, Bad Bunny, Carol Kane, Teno Huerta, Laura Dern, jne. Puhutaan nyt heti sitten vaikka näyttelijöistä ensin. Eli Austin Butler pääroolissa vetää todella hyvän roolin. Hän sopii hyvin tämmöisen altavastaajan tavallisen baarimikon roolin, joka joutuu keskelle tämmöistä rikollista toimintaa ja jonka elämä sitten potkii päähän ja nyt vielä enemmän ja tulee kaikenlaisia outoja sattumuksia. Puhutaan tarinasta hetken päästä lisää. Zoe Kravitz vetää myös todella onnistuneen roolin. Hän on tämän Austin Butlerin hahmon naisystävä. Ja heidän suhde toimii varsin hyvin. Matt Smith, joka nähdään leffassa, hän on puolestaan ehdottomasti leffan parhautta. Hänen roolinsa on tämmöinen brittiläinen punkkari, gangsteri. Muistuttaa tosi paljon just Trainspottingia tai Guy Ritchien varhaisten leffojen hahmoja. Todella onnistunut rooli ja hyvin erilainen rooli Matt Smithiltä. Regina King on puolestaan tämmöinen etsivä, joka koittaa selvittää, mitä tälle Austin Butlerin hahmolle oikein on tapahtunut ja mihin kaikkeen hän on sekaantunut. Sitten D'Onofrio ja Schreiber näyttelee tämmöistä hauskaa juutalais-gangsteri-duoa, joka on melko sairaita ja väkivaltaisia. Tämän elokuvan on kirjoittanut Charlie Huston ja se perustuu hänen omaan kirjaansa. No sitten se tarina. Eli elokuvassa seurataan Austin Butlerin esittämää Hankia. Hank on tällainen entinen baseball-lupaus, joka nykyään toimii baarimikkona New Yorkissa ja jonka menneisyyden virheet kaivaa häntä edelleen.
Kun Hankin naapuri Rus, jota näyttelee siis Matt Smith, jättää Hankille kissansa hoitoon lähtiessään käymään Englannissa, alkaa sitten sattua ja tapahtua, sillä Russin perässä on tämmöinen 2 kilpailevaa gangsteriporukka. On tämmöistä vähän venäläistyylistä mafiosoja ja vähän juutalaista gangsteria ja pikkusen ehkä italialaistakin mukana menossa ja meiningissä. Ja Hank vedetään tahtomattaan mukaan tähän kaikkeen ja alkaa tämmöinen erikoinen rikosleffa, joka siis sisältää komediaa ja thrilleriä ja draamaa ja gangsterileffojen aineksia ja tuntua. Tämä leffa tapahtumat sijoittuu 90-luvun lopun New Yorkiin. Se tekee siitä mukavan lisän tähän leffaan ja se kaikki se lavastus ja puvustus ja tarina sijoittuessa sinne Ysärin lopulle, niin se on tosi hyvä lisä. Myös tämän leffan musiikit on todella toimivat ja kuvauskin on nättiä, sitä tyypillistä Aronofsky-fiilistä. Ja Darren Aronofsky on lopulta onnistunut jälleen tekemään todella erilaisen elokuvan, mitä hän on aiemmin tehnyt. Tämä muistuttaa hänen varhaisia töitään, mutta tämä ei ole niin synkkä kuin esimerkiksi Unelmien sielun messu. Vaikka tässä leffassa tapahtuu paljon synkkiä asioita, niin siinä on sitä kepeyttä ja komediaa myös mukana. Ja tämä tosiaan perustuu kirjaan tai kirjasarjaan, eli tämä on ensimmäinen osa trilogiasta, mihin tämä perustuu. Eli jatkoa voi olla luvassa, vaikka mä en ainakaan itse jäänyt kaipaamaan minkään näköistä jatkoa. Kaiken kaikkiaan tämä on varsin toimiva tämmöinen komediallinen rikosdraama, thrilleri ala Aronofsky ja kovilla näyttelyillä hienoilla roolisuorituksilla siivitettynä. Arvosanaksi mä antaisin varmaan sen 8,5/10. Mutta koska tämä on julkaisuarvostelu, niin puhutaan pikkusen tästä julkaisusta. Eli kyseessä on siis perus Nordic Blu-ray julkaisu. Ja kuvanlaatu on 1080p 1:85 yhteen. Ja koska tämä ei ole mikään 4K-julkaisu, niin sen huomaa ehkä kuvassa. Mutta tässä on ihan hyvä Blu-ray-tason kuva. Ja tämä leffa ei oikeastaan vaadi edes mitään 4K:ta, vaan toimii ihan hyvin Blu-raylta katsottaessa. Äänenlaatu, perushyvä audio, 5.1 DTS HDMI Master Audio, ihan hyvää kuunneltavaa, ei mitenkään erikoinen ehkä. Extroja tästä löytyy myös jonkun verran. Tässä on Aronofsky, The Real Deal, Casting Criminals, Chaos and the Cat, Iron Drive ja New York Story nimiset lisämateriaalit, mutta mä en niitä hirveästi ehtinyt katsomaan. Aronofsky siellä ainakin puhuu, miten erilaisen elokuvan hän on tällä kertaa tehnyt ja siitä sitten vähän puhetta. Mutta ehdottomasti mä suosittelen, kannattaa hommata itselleen tää leffa tai katsastaa. Mä tykkäsin tästä ja tää on ihan hyvä pohjoismainen julkaisu myös tästä elokuvasta. Kyllä, iso suoritus meikäläiseltä. Lait kommenttiin. Oletko sä nähnyt tämän leffa? Mitä mieltä sä oot, jos sä oot nähnyt tämän? Toimiiko? Ei. Miksi ei? Mikä on sun lempileffa Darren Aronofskylta? Tai mikä on Austin Butlerin paras leffa tai rooli? Tai joltain näiltä muilta näyttelijöiltä? Lait kommenttiin. Ja muista ottaa Leffahullu somekanavat haltuun. Instagram, TikTok, Facebook-sivusto tai Facebook-ryhmä Leffahullut ja Leffahullun Discord-kanava. Näihin kaikki voi tulla jättämään kommentteja liittyen juuri tähän elokuvaan tai ihan mihin vaan leffoihin ja sarjoihin liittyvää. No niin, tää oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.